Hei hei! Tässä ajassa, kun monia ahdistaa moni asia, pelottaa mitä on tulossa, pelottaa selviytyminen, on sairauksia, ahdistaa, ei tule uni. Paljon ihmisiä, kun ei saa nukuttua. Sinnitellään. Koitetaan selviytyä. Ja masentaa. Ei tahtoisi jaksaa enää yhtään mitään. Ei tiedä ratkaisuja ongelmiin. Ne ratkaisut on jossain tuolla. Herrojen ja ketkujen varassa. Hallitsijoiden. Mitä voit tehdä? Miten selvitään? Luen nyt muutaman otteen tästä Jumala puhuu -kirjasta. Jospa olisi apuja. Mistä se apu tulee? Keskeytä työ, kunnes Herramme suo meille ihmeellinen sisäinen rauhasi. Lapseni, tämä rauha käy yli ymmärryksen. Tätä rauhaa ei kukaan ota sinulta pois. Kellään ei ole oikeutta häiritä tätä rauhaa. Vain sinä itse voit päästää maailman huolineen, murheineen ja levottomuuksineen sisään. Sinä voit avata ovet pelolle ja masentuneisuudelle. Sinä voit avata portin varkaalle, joka murtautuu sisään ja tuhoaa rauhasi. Älä siis anna minkään häiritä tyyntä sydämen rauhaasi Kristuksessa. Keskeytä työ, seurustelu toisten kanssa, kunnes rauha palautuu. Kattaa varmaan sosiaalisen mediankin. Älä anna ympärilläsi olevien turmella sydämesi ja mielesi rauhaa. Älä anna minkään ulkopuolisen tekijän, minkään vaikeuden, ärsytyksen, vihamielisyyden häiritä sitä hetkenkään vertaa. Ajattele, että jokainen vaikeus on välikappale tämän rauhan saamiseksi. Anna vaikeuden viedä sinut ristin juureen. Pidä huoli siitä, ettei työ, häiritsemiset pääse särkemään todellisen minäsi sopusointua. Sillä olethan kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Olet kätkettynä Kristuksessa, Kristuksen puussa, ruumiissa, jos niin tahdot. Sieltä saa kaiken tuen ja turvan ja johdatuksen. Sen ihmeellisen, yliluonnollisen rauhan. Välillä on, että tuntuu tosiaankin, että ei ole omia työkaluja selvittää ongelmia.
Ei ole, vaikka kuinka päin ajattelee ja pohtii, että mitä pitäisi tehdä. Vaikka pohtii, että mitä Kristus teki, mitä Jeesus teki, kun se eli, kun se oli mallina meille. No, Jeesuskin vetäytyi erämaahan pitkäksi aikaa pois ihmishulinoista, kun oli pohtimisen paikka, juttelemaan isän kanssa. Apu sieltä tulee, mutta se ei tule ihan heti. Ongelmat on sitä varten, että katsellaan, että taivaan isä kattelee, että luotatko? Ja mitä pidemmälle luotat, etkä lähde ihmisopastuksiin, turvaamaan maalliseen, maailmalliseen, pinnallisiin neuvoihin, kun pysyt kiinni isässä ja pojassa ja luotat, että se apu ja neuvo tulee ajallaan. Se tulee. Anovalle annetaan. En voi muuta sanoa, kuin Anovalle annetaan. Vaatineen sen puhtaan uskon ja nöyrtymisen, että en minä voi. Toteuta kauttani. Sitten. No, seuraavaan kappaleeseen. Ylistyksen tie. Opetan sinulle tavan, jolla siirrät vuoria. Siirrät vuoria ylistyksen tiellä. Kun vaikeudet tulevat, ajattele kaikkea, mistä saat olla kiitollinen. Ylistä, ylistä, ylistä. Sano kiitos kaiken aikaa. Tämä siirtää vuoria. Ylistävä sydämesi. Mä muistan silloin, kun parikymppisenä, kun kävi kaikkea sontaa läpi. Tuskaa. Ihmisten hylkäämisiä, läheisten hylkäämisiä, taloudelliset lamat. Kaikki oli yhdessä ryppässä. Kaikki kaatu. Kaikki hylkäs. Silloin ei muistellut Jumalaa. Sitä yritti selviytyä omin voimin. Masennus hiipi sieluun. Syvä masennus. En ollut hymyillyt, nauranut vuoteen, kun ystävä sanoi, että et sä nauranut vuoteen. Et meidän toi kaupungilla on terapeutteja. Ei maksa mitään, kun rahaa ei olisi ollutkaan terapiaa. Olin unohtanut sen lapsuuteni Jumalan ja otin neuvosta vaarin. Mä olen aina kuunnellut vinkkejä. Aina mä olen kuunnellut. Kuuntelu on tärkeää. Mitä toiset puhuu? Viisas mies, viisas nainen kuuntelee neuvoja ja pohtii, että tarttuuko niihin neuvoihin kiinni vai ei. Kuuntelu on tärkeää. Paljon vinkkejä saa kuuntelemalla. Tällainen totuus mulle yksi ystävä laukapäin naamaa. Aloitin pohtimaan, että no ei. Naurahan mä täällä töissä ja hymyilen ja palvelen asiakkaita ja myyn kukkasia. Pohtisin lisää. Ei se ollut aitoa naurua. Se oli selviytymistä, asiakaspalvelua. Sydän itki. Sielu itki. Tuskaa. Olin piilottanut siihen sen tuskan ja surun työn tekemiseen. Sitä sanotaan ihmistermeissä työnarkomaniaksi.
Silläkin saa peitettyä sielun surut ja murheet ja pelot tekemällä hulluna työtä. Kunnes hokasin, että ei. Jouduin katsomaan peiliin. Ei, mä olen ihan hirveä omalla miehelleni ja kotona perheessäni. Hymyllä palvelen asiakkaita ja kotona olen ihan hirveä. Viha ja kiukulla ja vihalla, kiukuttelemisella. Ja kaikki huonot asiat näkemällä tulee kiukku ja sitten ne syydetään rakkaimpien niskoilla. Omalla miehellä. Ja mieheltä anotaan apua, että auta, kun itkettää. Auta. Kuka ihminen voi auttaa sydämen surua? Ratkaista tällaiset murheet. Ei vaikka se puoliso kuin rakastaisi. No, menin ja soitin. Mä ajattelin, että okei, mennään ja koitetaan terapiaa. Käyn siellä vaikka loppuikäni, jos sit jotain apua. Aikamoinen romahdus oli siinä, kun katsoi peiliä, että kuin hirveä oli. Ja nöyrtyminen, että ei, kyllä mä tarviin apua. Se hyvä oli terapiassa, että hän sanoi siinä alkukäynneillä, ensimmäisellä käynnillä en tuskin puhunut yhtään mitään. Seuraavalla käynnillä sitten rupesin avaamaan murheitani. Niin mä sain tehtävän. Sellaisen tehtävän, että joka päivä etsi 10 hyvää asiaa elämästäsi. 10. Vaikka sulla olisi kuin mustaa ja tuntuu, että kaikki menee päin mäntyyn. Ihan kaikki. Ei ole mitään hyvää. Niin tehtävänä 10 hyvää asiaa elämästäsi. Kuukauden ajan tee se. Otin vastaan. No selvä, kun mä olen lähtenyt tälle tielle. Niin koitetaan. Onko tehoja? Vaikka sataisi vettä, räntää, vettä kaatamalla, kaikki on mustaa, tylsää, kamalaa. Nyt saa puut ja luonto vettä. Sateen jälkeen tulee aurinko. Ei ole elämää ilman vettä. No, kiitos. Vettä. Liukastusinpa tuohon räntäloskaan. Ja kaatusin. Sattui vähän kankkuun. Oho, ei mennyt jalka poikki. Tuli vaan mustelma. Kiitos. Mulla on rakastava mies, jonka kanssa mä saan olla ihan oma itseni. Se näkee mun sydämen. Kiitos. Tytär on terve. Kiitos. Kyllä niitä sitten löytys. Joka päivälle löytys. Otti sen sydämen tehtäväkseen. Että jos tässä nyt mulle on apu ja mun masennukseen, ahdistukseen. Eli opetan sinulle tavan, jolla siirrät vuoria. Siirrät vuoria ylistyksen tiellä. Kun vaikeudet tulevat, ajattele kaikkea, mistä saat olla kiitollinen. Ylistä, ylistä, ylistä. Taivaan Isä on luvannut kaiken. Antaa kaiken tarpeellisen. Ja hän on luvannut myös, ettei hän koettele yhtään sen yli, mikä on tarpeen. Nyt kun mä ajattelen, niin taikoi 20-vuotiaana 30-35 vuoden taakse niitä tapahtumia, mikä masennukseen sit syöksi, niin ne vahvisti.
Ne oli tarpeen. Mä olen niin paljon oppia saanut, niin monelta taholta, kun on potkittu tuonne Pohjamutiojan pohjalle. Lytätty kaikin tavoin. Ne on ollut tarpeen. Mä olen ottanut niistä opiksi. Ja vahvistunut. Oispa terapeutti vielä puhunut Jumalasta. Niin olisi löytynyt pitkäkantoisempi ja olisi tarvinnut sitten sen masennuksen kanssa 30 vuotta mennä ylös alas ja taas. Mutta kaikella oli tarkoitus. Kaikesta piti saada se oppi. Nyt on se yliluonnollinen rauha annettu. Kaikella on aikansa ja tarkoituksensa. Sitten mä luen vielä loppuun tämän otteen, että ihmeitten aikakausi. Pysy minussa, Jumala puhuu. Hän on tekevä niitä tekoja, joita minä teen, ja suurempiakin kuin ne ovat, hän on tekevä. Sillä minä menen Isän tykö. Jeesus sanoo. Suurempia tekoja. Suurempia. Sokeat saivat näkönsä, rammat kävelivät, pitaaliset puhdistuivat, köyhille saarnattiin evankeliumi. Te teette suurempia tekoja kuin nämä, koska minä menen Isän tykö. Ihmeellinen maailma, ihmeitten aikakausi. Jumalan voima virtaa siunaukseksi ihmisen kautta, jota Pyhä Henki innoittaa. Jeesus lähtiessään jätti Pyhän Hengen meille puolustukseksi, opastukseksi, johdatukseksi, voimaksi. Nouse sairauden, köyhyyden, epäilyksen, masentuneisuuden, rajoittuneisuuden haudasta. Nouse, ole kirkas, sillä sinun valkeutesi tulee ja Herran kunnia koittaa sinun ylitsesi. Edessäsi on ihmeellinen tulevaisuus. Tulevaisuus, jossa rajoittamaton voima tulee toisten siunaukseksi kauttasi. Ole vain kanava. Ole käytettävissä. Ano. Mitä hyvänsä anot minun nimessäsi, niin sen minä teen. Sinulle ja niille, joiden puolesta rukoilet. Herran huomaan, rukouksella on voimaa. Kiitoksella on voimaa. Rukouksen jälkeen jaksat väärintekijöidenkin puolesta rukoilla. He, jotka ovat eksyneet, elävät katkeruudesta, vihasta. On suojakuorena, selviytymiskuorena, viha, katkeruus, maailman ja muiden syyttely. Elävät siitä, eksyneet, vihan pauloihin. Rukous heidän puolestaan. Isä kuulee. Ja siihen voi luottaa, että kun hänen nimessään anotaan puhtain sydämin, te saatte.
Mitä tahansa te anotte. Ei toki sieltä tule uutta mersua, kun mä nyt tykkään uudesta mersusta. Vaan sieltä tulee sitten se toimiva auto, jos on tarkoitusperät hyvät. Tarvitsen sitä työhön, jotta saan ruokaa lapsille, niin tarvitsen sitä, että vien ruokaa nälkää näkeville, avun tarvitsijoille. Tarvitsen autoa, että pääsen auttamaan muita. Niin saat. Ja kun luotat Isän hyvyyteen, rakkauteen, saat myös sen leivän, jokapäiväisen leivän. Täysin sydämin kun luotat ja uskot, niin saat. Kiitos. Kiitos. Ja ylistys. Hei hei.